Moi kaikille! Nimeni on Katja ja olen suomen kielen opettaja LinguaContactilla. Valmistuin Helsingin yliopistosta kielen tieteilijäksi ja opettajaksi. Korkeakoulussa minulla oli mahdollisuus osallistua suomalaisten opettajien luentoihin ja tehdä yhteisprojektia suomalaisten opiskelijoiden kanssa. Myös yliopiston ulkopuolella minä kommunikoin suomalaisten kanssa, näytin heille Pietaria ja he puolestaan näyttivät Helsinkiä minulle. Ihastuin erityisesti Helsinkiin, kaupungin ihmisiin ja kaatuihin, järvin tietysti ja hyvän kahvin jokaisessa lähikaupassa. Ja toivon, että tekin saatte noin hyvän kokemuksen Suomesta. Vähän tietoa minusta opettajana. Olen ystävällinen, yhteistyökykyinen, luova ja humorintajuinen. Luulen, että kieltä oppii puhumalla paljon, myös pelaamalla ja katsomalla suomenkielisiä videoita ja sarjoja. Ja tietysti kieltä oppii hyvin hyvässä porukassa. Поэтому увидимся на занятиях. Пока-пока!